tiedä mikä tuolla on mielessä. Vitsi mitä tepsit tai ei. Onko tää ihan inhimillistä? Ajatellaan, että kahden asuu samassa kämpässä. Mä puhuin. Se pyörii koko päivä. Kato myös muuten. Siis tuli on samanlainen talo kuin meidän. Kato, voi tässäkin tulee. Mitä ihmettä? Voi iso. Voi enää mitä porukkaa. Siis niitä vaikka kuin paljon. Mulla on ihan täysin. Tää perus. Eli afrikkalaiset kilpikannat ei kuulosta kumijankalta siis. Tää on ilmeisesti bordelli missä se on. Se on vissiin bordelli. Alona, tuu katsoa. Tuu äkkiä ennen kuin loppuu. Katso. Ootko nähnyt? Det er det, vi har.
Thank you.